oli taas bileet kyllä Vekekassa. Mitäs minun? Tänään oli to-do-listalla se, tosiaan se piti se Raksa Ranelle soittaa. Joo, se jälkihoito. Totahan onko se vielä puhelimen muistissa. Joo. Raksa Rane tuosta laittahan soittoon. Joo. No Raimo. Toimitusjohtaja Raimonen. No niin, se on Seppo Sepponen tästä Lateksipojista, terve. No, terve. Kävin tuossa teidän yrityksellä vierailulla ja teimme sen 2 kuukauden työvuokraussopimuksen. Joo. Silloin syksyn. Niin joo. Niin, tehtiin tosiaan. Joo, eli kyselisin tässä vaan, että ootteko olleet tyytyväisiä näihin asuihimme ja niiden laatuihin? Joo, no ne nuo vaatteet nyt ihan silleen hyvin tosiaan pelittänyt. Kaikki oli ihan tyytyväisiä, mutta se nyt on tietysti miinuksena, että ei ole tuolle viiksikammalle, ei ole minkäänlaista taskua, ei löydy eestä eikä takaa. Että... Joo, tosiaan, tuo on kiva pointti, sillä meillä tämä osaava tuotekehitysosastomme on tehnyt ankarasti töitä näiden tuotteiden asiakastyytyväisyyden parantamiseksi. Eli tosiaan pikku taskuja löytyy nyt runsaasti ja että eiköhän se viiksikampataskukin löydy sieltä nyt näistä uusista valikoimistamme. Niin, joo, et kehitelty. Niin. No niin. No sitten jos se kyllä löytyy, niin sitten ne on melkein täydelliset oikeastaan. No miten se olisi sitten? Jatketaanko tätä näillä normaalilla 2 vuoden jatkosopimuksella uusia asuja ja sitten näiden vanhojen sopimusehtojen mukaan? Tai olisiko se sitten näillä hyvä? Joo. No jatketaan. No mikäs tässä jaarittelee? Mulla olikin just tässä hirveä kiire töitä paiskoin koko ajan. Että nopsasti vaan teet sieltä ne sopimukset, ne onkin sulla kaikki tiedot siellä, niin pistät faksilla tulemaan, niin tää on sujut tää homma. Kiitos teille taas. No niin, hei hei. Kiitti. No, moi.